Selvä. Kun Jorma Lappalainen otti yhteyttä muhun, niin hän kertoi, että tämän viikon aihe ja tarkoitus on se, että me etsimme täällä näin ja kyselemme Jumalan tahtoa, että mitä Jumala on tekemässä näinä aikoina. Niin kuin Jesaja huutaa siellä luvussa 21, sanoo, että vartija huutaa, mikä hetki yöstä on. On tärkeää tietää, ja Jeesuskin puhui aikoinaan fariseukselle ja saddukeukselle, hän sanoi, että te tunnette kyllä ne merkit, jotka osoittaa, että minkälainen sää on tulossa, mutta te ette tiedä näitä aikojen merkkejä. Aikojen merkit on tosi tärkeitä. Me voidaan ajatella, että seuraavaksi, että ei tässä mitään ole tulossa, odotetaan vaan, että päästään täältä pois, pahuus lisääntyy, mitään hyvää ei ole tulossa, pahuus lisääntyy, odotetaan vaan, että Herra ottaa meidät äkkiä täältä pois. Mä oon kuullut tämmöistä ajattelumallia ja mä en pidä siitä yhtään. Vaan se ajatusmalli, minkä mä olen saanut Raamatusta, mä haluan kertoa teille, mitä minä koen ja mitä minä uskon, että mitä tulee tapahtumaan. Vuonna 1998 keväällä pitkän paaston jälkeen Jumala näytti mulle näkyjen sarja eräänä. Lauantai-aamuna mä heräsin siihen, että mun sisällä on kuin filminauha, mulle näytetään lopun ajan tapahtumia. Ja siinä se kesti se näky varmasti muutaman tunnin. Ja sen jälkeen Jumala alkoi opettamaan, näyttämään lopun ajan tapahtumia. Ja se mitä mä kerron teille tänään on profetaalinen sanoma, joka on muodostunut useiden vuosien aikana. Ja Habakukin kirjassa on täällä toisessa luvussa Habakuk, joka oli Jumalan profeetta ja vartiomies, niin hän sanoo täällä, että minä seison vartiopaikallani, asetun varustukseen ja tähystän. Nähdäkseni mitä hän minulle puhuu, mitä hän valitukseeni vastaa. Ja Herra vastasi minulle ja sanoi, kirjoita näky ja piirrä selvästi tauluihin niin, että sen voi juostessa lukea. Sillä näky odottaa vielä aikansa, mutta se rientää määränsä päähän, eikä se petä. Jos se viipyy, odota sitä, sillä varmasti se toteutuu, eikä se myöhästy. Täällä on mielenkiintoinen ajatus on tässä englanninkielisessä käännöksessä. Siellä sanotaan näin, että sillä näky odottaa vielä aikaansa, mutta lopulta se puhuu. Mutta lopulta se puhuu. Näky ei puhunut mulle juuri mitään alussa, mutta se puhuu mulle nyt. Nyt mä ymmärrän sen tänä päivänä. Se puhuu mulle, ja koska se puhuu mulle, niin mä tiedän, että se toteutuu hyvin pian. Ja näin minä uskon, tämä on mun henkilökohtainen uskoni. Ja nyt näinä viimeisinä päivinä, niin Herra on nimenomaan puhunut, ja hän antoi tätä tilaisuutta varten tämän ajatuksen tästä tulivirrasta, ja mä haluan jakaa tämän ajatuksen, ja tämän opetuksen teidän kanssanne, mitä tulee tapahtumaan nyt tämän luopumuksen ja tämän hiljaisuuden ja tämän kärsimyksen ajanjakson jälkeen, mitä monet on käynyt lävitse juuri mistä Kristian puhui täällä. Tämä on ollut kärsimyksen ajanjakso, monia on koeteltu todella paljon. Ei pelkästään sillä, että uskovat ei ole päässyt yhteen, vaan myös sillä, että Jumala on koetellut, kuka on uskollinen tänä hiljaisuuden aikana, ja myöskin se, että kuka on kiinnostunut niin paljon Jumalasta, että hän viettää aikaa kuunnellen Jumalaa ja opetellen kuuntelemaan Jumalan ääntä. Me kaikki osaamme lukea, ystävät, mutta eri asia on kuunnella Jumalaa ja antaa Jumalan opettaa sanastaan, ja auttaa meitä elämään todeksi sitä, mitä me luemme. Juuri niin kuin Kristian äsken puhui, ihmisen täytyy elää todeksi tätä sanaa, siitä tulee silloin osa hänen identiteettiään. Ja tämä on niin kuin se ainoa tie todella, että usko muuttuu kokemiseksi ja todeksi meidän elämässämme. Äärimmäisen tärkeä profetia Raamatussa on profeetta Eliasta.
Me tiedetään, että juutalaiset odottaa joka Pesahin aikaan, pääsiäisen aikaan, profeetta Eliaa. Heillä on kuulemma jo lautanne ja sitten lasikin häntä varten odottamassa ja odottavat profeetta Eliaa. Mutta tiedättekö, että Jumala on puhunut mulle, että tämä profeetta Elian aika alkoi samaan aikaan kuin alkoi tämä luopumuksen aika. Ja se oli suurin piirtein silloin, kun oli VTC-tornien tuho, niin silloin alkoi luopumuksen aika, silloin alkoi terrorismin aika, silloin alkoi terrorismin aika myöskin Jumalan kansan keskellä, ja monet alkoivat luopumaan, mutta myöskin oli joukko, jota mä kutsun kätketyiksi profeetoiksi, niin nämä kätketyt profeetat oli sellainen joukko, jota Jumala alkoi kutsumaan ja alkoi opettamaan heitä yksinäisyydessä. Ja Jumala näytti mulle näyn näistä kätketyistä profeetoista. Mulle tuli näky silmien eteen metsästä ja mä näin puita. Ja mä ihmettelin sitä näkyä, mä katselin sitä, mä en ymmärtänyt tietenkään yhtään mitään, kunnes alkoi luukkuja avautumaan jokaisesta puun rungosta. Ja siellä oli, puiden sisällä oli pöytä, tuoli, lamppu ja henkilö, joka tutki siellä sanaa. Ahtaassa, pimeässä, hän tutki sanaa, hän oli kiinnostunut sanasta, hän vietti siellä ja kasvatti ikään kuin puu siellä näitä vuosirenkaita. Kärsivällisyydessä nämä henkilöt on ottanut Jumalan sanaa vastaan hiljaisuudessa ja kärsivällisyydessä. Ottakaa kestäväisyydellä vastaan sana, joka voi teidän sielunne pelastaa, kertoo Jumalan sana meille. Ja sen tähden minä väitän, ja tämä on mun näkemykseni ja mun ajatukseni, että tämä profeetta Elia, ja niiden, jotka liittyy tähän profeetta Elian kutsumukseen, heitä alettiin kasvattaa silloin suurin piirtein vuoden 2000-2001 aikana. Ja mä tiedän joitakin henkilöitä, jotka näkikin tämän tulivaunun, profeetta Elian tulivaunun, joka lähetettiin niihin aikoihin. Katso, minä lähetän teille profeetta Elian ennen kuin tulee Herran päivä se suuri ja peljettävä. Tämä on erittäin tärkeä tämä profeetta Elian ja tämä näiden kätkettyjen profeettojen tehtävä, koska heidän tehtävä on nimenomaan valmistautua ennen Herran päivää. Ja aivan viimeisinä aikoina Jumalan henki on alkanut mulle todistamaan koko aika, että Herran päivä alkaa, olemme siirtymässä hiljalleen Herran päivään. Ja viimeisin sanoma, minkä mä sain viime viikolla hiljaisuudessa, oli tämä, että maailman viljavarastoja aletaan supistamaan. Koiniksmitta nisuja yhden denarin, 3 koiniksia ja ohria yhden denarin, mutta älä turmele öljyä, äläkä viiniä. Tämä on hyvin vakava sanoma, mutta tämä on hyvin iloinen sanoma uskoville tänään. Kun mennään kohta eteenpäin, niin mä haluan kertoa, miten minä koen ja mitä minä olen tästä saanut, millä tavalla Jumala tulee kohtelemaan omaa kansaansa näiden vaikeiden aikojen keskellä. Hän on kääntävä jälleen isien sydämet lasten puoleen ja lasten sydämet heidän isiensä puoleen, etten minä tulisi ja löisi maata, vihkisi sitä tuhon omaksi. Miksi on tämmöinen ajatus? Etten minä tulisi ja löisi maata, vihkisi sitä tuhon omaksi. Sen tähden, että on olemassa suuri luopumuksen ajan jakso juuri ennen Herran päivää. Ihmiset luopuvat Jumalasta. Ihmisten teologia kieroutuu ja vääristyy sellaiseksi, että armo kattaa kaiken, Jumala on rakkaus, unohdetaan sana vanhurskaus, unohdetaan Jumalan vanhurskaspuoli, unohdetaan Jumalan lujan rakkaus, keskitytään Jumalan lempeään rakkauteen. Ja sen takia on tullut tämä pride ja kaikki tällainen, ja monet uskovatkin on alkanut taipumaan jo tähän suuntaan, muun muassa erään seurakunnan pastorin kanssa juttelin, kun mä sanoin, että synti pitää julistaa synniksi, pitää kertoa ihmisille, että synti on synti. Niin hän sanoi, että ei kyllä meidän seurakunnassa, jos sinne tulee esimerkiksi homoseksuaali-ihmisiä, niin emme me julista sitä synniksi, me vaan haluamme, että he ovat meidän keskuudessamme ja me uskomme, että meidän, tämä Pyhän Hengen läsnäolo muuttaa heidät. Mä ajattelin, että ei, tämä on Jumalan sana. Ei Jumalan sana ole tämmöistä. Jumalan sana on sitä, että me julistamme sanasta totuuden
Ja sitten henki vaikuttaa ja valaisee tätä totuutta ihmisten elämässä. Tämä on se oikea järjestys. Ja sen tähden Jumala varoittaa ja sanoo tässä, että tarvitaan nyt tällainen kätkettyjen profeettojen, henkilöiden, uskollisten, uskovien aika, jotka kaivautuu syvälle Jumalan sanaa, rakastaa Jumalan sanaa ja valmistautuu samalla, kun on tämä luopumuksen aika ja ajanjakso. Matteus 24 ja 14, täällä on Jeesuksen antamat profetaaliset sanat lopun aikoihin. Ja Jeesus sanoo täällä näin. Sen tähden, että laittomuus pääsee valtaan, kylmenee useimpien rakkaus. Rakkaussana on agape, ja se tarkoittaa, että tämä rakkaus nimenomaan on seurakunnan keskellä olevien rakkautta, koska agape-rakkautta ei ole seurakunnan ulkopuolella. Siellä on vaan tätä luonnollista rakkautta, eikä vaan, joka tietenkin sekin on Jumalasta ennen kuin se on vääristynyt. Ja vihollisen vääristämä. Mutta joka vahvana pysyy loppuun asti, se pelastuu. Puhutaan nyt tästä luopumuksen ajasta, ystävät, täällä. Ja nyt tulee tämä tärkeä kohta, jota mä en ymmärtänyt vuosiin. Ja mä haastan sinut myöskin pohtimaan tätä. Ja tämä valtakunnan evankeliumi pitää saarnattamaan kaikessa maailmassa todistukseksi kaikille kansoille. Ja sitten tulee loppu. Ja sitten tulee loppu. Ja nyt mä jaan tämän valtakunnan evankeliumin saarnan kahteen osaan teille. Ensimmäinen osa on se, että se on jo saarnattu kätketyille profeetoille. Jumala on jo opettanut sanansa syvällisesti niille, jotka ovat kaivautuneet ja odottaneet Jumalaa. Ja sen tähden, kun ilmestyskirjassa on tämä enkeli, joka astuu alas taivaasta, hänen kädessään on avattu kirja. Hänen kädessään on avattu kirja, ja hän erottaa maan ja meren toisistaan. Ja tämä maan ja meren toisistaan erottaminen tapahtuu vasta sen jälkeen, kun kirja on avattu tietylle ryhmälle tässä maailmassa. Tämä on se ajatus, minkä mä olen saanut. Ja nyt sitten tämän jälkeen seurakunta aktivoidaan, Jumala tulee puhdistamaan, tuon sen ajatuksen kohta tarkemmin, seurakunta sytytetään tuleen ja sen jälkeen sitten seurakunta tulee saarnaamaan, julistamaan evankeliumia koko tässä maailmassa vielä. Ja tämä on Tommy Hicksin näky, minkä hän sai vuonna 1950. Kuka teistä muistaa sen näyn jättiläisestä? Aika monet teistä tietää sen näyn jättiläisestä. Siellä Tommy Hicks näki, että jättiläinen oli, makasi rähmällä, oliko se niin, että jalat oli pohjoisnavalla ja jättiläisen pää etelänavalla ja jättiläinen oli semmoisten inhottavien olioiden peitossa ja oli täysin semmoinen lamaantuneessa tilassa ja yritti nousta ylös, ei päässyt. Kuvaa seurakunnan tilaa tällä hetkellä, ystävät. Tällä hetkellä. Mutta sitten Jeesus ilmestyy sinne taivaalle, Tommy Hicks näkee, ja Jeesuksen käsistä alkaa virtaa, mikäli muistan oikein, semmoista ikään kuin nestemäistä hopeaa, ja tämä jättiläinen nouseekin pystyyn, puhdistautuu niistä demonisista voimista, ja jakautuu moneksi eläväksi, uskovaksi, jotka lähtevät viemään evankeliumin sanomaa ympäri maailmaa yliluonnollisen Jumalan innoittamana ja valtuuttamana. Ja tämä sopii minun ajatusmaailmaani ja minun tulkintaani Jumalan sanasta erittäin hyvin. Koska tämä jättiläinen, joka rähmällään makaa maapallon pinnan päällä, kuvaa sitä luopumuksen aikaa juuri ennen Herran päivää. Juuri ennen sitä ajanjaksoa, jolloin Jumalan tuomio tulee tänne maan päälle, mutta samanaikaisesti Jumala herättää ihmisiä, alkaa suuri sadonkorjuu. Uskotko sinä suureen sadonkorjuuseen vielä? Minä uskon vakaasti siihen, että tulee suuri sadonkorjuun aika, että sellainen Jumalan sirppi heitetään maan päälle vielä. Ja tähän yhteyteen mä haluan kertoa vielä ilmestyksen, jonka eräs baptistiseurakunnan veli, vanhimiston veli, kertoi mulle, kun mä opetin lopun ajoista eräs seurakunnassa. Hän unessa kertoi seisoneensa, oliko se uni vai näkyen muista, Jeesuksen kanssa viljapellolla.
Ja valtavan suuri kultainen sirppi oli isketty maahan pystyyn. Ja nyt sitten Jeesus sanoi tälle veljelle, ota sirppi käteen. Ja hän yritti, mutta ei saanut sitä hievahtamaankaan. Jeesus sanoi, että tämä johtuu siitä, että lopun aikana tätä työtä, elonkorjuutyötä, ei tehdä ihmisvoimin, vaan minun voimallani. Sitä sirppiä ei nosteta ihmisvoimalla, vaan Jumalan voimalla. Ja sen tähden tulee, me tiedämme ilmestyskirjassa, on luvussa 14, ihmisen pojan muotoinen istuu siellä pilven päällä, ja hän heittää sirpin maan päälle. Ja se kuvaa juuri sitä, että armolahjojen voima alkaa toimimaan maan päällä, ja ensin korjataan ohrasato, ja vasta sitten viinisato. Ensin korjataan ohrasato, se kuvaa uskovien korjaamista, ja viinisato kuvaa juopuneiden ihmisten tallaamista ja lopullista tuhoa. Tapahtuu tämmöinen valtava jakolinja tavallaan viininkorjuun ja myöskin ohrasadon korjuun välillä. Näin minä näen tämän. Ja sen tähden tämä ryhmä, jota mä kutsun kätketyiksi profeetoiksi, niin he ovat jo ottaneet vastaan sanan hiljaisuudessa, ja he ovat jo vuosia varoittaneet seurakuntaa, mitä seuraavaksi on tulossa. Ja me mennään kohta siihen. Mutta monet eivät ole kiinnostuneet olleet, koska on ollut luopumuksen aika. Ja sen tähden mä haluan viedä teitä syvemmälle ja ohjata, että mitä minä näen, mitä seuraavaksi on tulossa. Joelin profeetia on ihmeellinen profeetia. Joel profetoi aikoinaan, ei edes tiedetä tarkkaan sitä ajakautta, milloin Joel eli. Mutta hänen profetaalisuudessaan ja profetiassaan on valtava syvyys. Hän näki tällaisen valtavan heinäsirkka tuhon omana aikanaan ja sitten Jumala antoi hänelle profetaalisen sanan, jossa hän kuvailee sitä, kuinka ensin on sellainen, että ruokauhri otetaan Jumalan seurakunnasta pois ja seurakunnan keskelle tulee tällainen Jumalan sanan valtava nälkä. Ruokauhrihan on erilainen uhri kuin kaikki muut uhrit. Nimittäin ruokauhri kuvaa Kristuksen sitä uutta luomusta, Kristuksen elämää, kun kaikki muut eläinuhrit taas kuvasi Kristuksen kuolemaa. Eli ruokauhri viittaa siihen, kun se otetaan pois seurakunnasta, että kukaan ei saa sanasta enää ruokaa. Että ei saa enää sellaista elävää leipää, minkä Jumala lupasi meille joka päivä. Se on ruokauhri. Mutta kuitenkin me tiedämme, että aina Jumalalla on ollut pyhä jäännös. Kuulutko sinä siihen pyhään jäännökseen? Oletko sinä yksi niistä, jotka tänä päivänä rakastaa Jumalan sanaa, rakastaa sitä ja rakastaa rukoilla sitä, että Herra, anna minulle tänä päivänä minun jokapäiväinen leipäni. Eikä se puu pelkästään jostain ruisleivästä, vaan Jumalan sanan ruoka-annoksesta, joka ravitsee meidän henkeämme ja rakentaa meidän sisäistä identiteettiämme joka ikinen päivä, eikö vaan? Nyt Joel ennusti aikakaudesta, että tulee ensin luopumuksen aika ja sitten tulee tällainen kasvatuksen aika ja se löytyy täältä Joel 2:18-27. Nimittäin ja sitten sen jälkeen tulee suuri hengen vuodatuksen aika. Ja nyt mä haluan, että sä kuuntelet tarkkaan, nimittäin tässä on valtava profetaalinen salaisuus. Nimittäin täällä Joel profeettoja sanoo näin, että ja te Sionin lapset, iloitkaa ja riemuitkaa Herrassa teidän Jumalassanne, sillä hän antaa teille syyssateen, eli varhaissateen, vanhurskauden mukaan, tai vanhurskauden opettajan, sanoo toinen käännös, vuodattaa teille sateen, syyssateen ja kevätsateen, eli myöhäissateen, niin kuin entisaikaan. Ja puimatantereet tulevat jyviä täyteen, ja kuurna-altaat pursuvat viiniä ja öljyä. Ja minä korvaan teille ne vuoden tulot, jotka heinäsirkka, syöjäsirkka, tuosirkka ja kalvajasirkka söivät minun suuri sotajoukkoni, jonka minä lähetin teitä vastaan.
Toisin sanoen, täällä Joel profetoi, että tulee ensin ajakausi, jolloin seurakunnalta otetaan leipä pois. Otetaan Jumalan sana ja profetaalinen ilmoitus pois. Mutta samanaikaisesti sitten on joukko, kun Herra kiivailee maansa puolesta ja säälii kansansa, niin hän ruokkii omiansa kuitenkin. Hän antaa varhaissateen, hän antaa myöhäissateen ja korvaa ne vuoden tulot, jotka heinäsirkka ja nämä tuosirkat, jotka söivät tämän sadon. Toisin sanoen on luopumus, mutta samaan aikaan on joukko, jotka tutkii Jumalan sanaa ja sen jälkeen tulee hengenvuodatus. Okei, tässä on tämä järjestys nyt. Nyt me rinnastetaan tätä Jeesuksen aikaa. Mitä tapahtui Jeesuksen aikana? Muistatteko? 400 vuoden profetaalinen hiljaisuus. Sitten tulee yhtäkkiä Johannes Kastaja, profeetta Elian hengessä, ja julistaa kansalle, nyt tehkää parannus, Messias on tulossa. Messias on tulossa, ja kastaa kansaa parannuksen kasteella. Eikö ollutkin näin? Okei. No niin. Mitä tapahtui sen jälkeen? Tuli Messias itse paikalle. Ja ne, jotka olivat ottaneet Johanneksen kasteen vastaan, niin he heräsivät, he olivat hereillä ja näkivät, että tämä on Messias, ja lähtivät seuraamaan Messiasta. Mitä sen jälkeen tapahtui? Jeesus sovitti ihmiskunnan, jonka jälkeen vuodatettiin henki kaiken lihan ylle. Näinhän se meni, eikö mennytkin? No nyt. Pystytkö rinnastamaan ja näkemään hengen silmin saman järjestyksen nyt? Suuri luopumus, jonka jälkeen tulee viimeinen hengen vuodatus. Mutta tämän luopumuksen aikana on ollut myöskin tietty joukko, uskollisten joukko, joille Jumala on korvannut ne vuoden tulot, jotka ovat tutkineet, jotka ovat nähneet tämän varhaissateen, nähneet tämän myöhäissateen, kaivautuneet syvälle Jumalan sanaan ja eivät ole suostuneet, alistuneet siihen luopumuksen aikaan, vaan ovat kuitenkin rakastuneet Jumalan sanaa. Mä näen tämmöisen yhteneväisyyden tässä ihan selkeästi. Ja mä näen sen, että nyt seuraavaksi tulee juuri tämä sama, mikä oli silloin, kun hengenvuodatus alkoi apostolien tekojen toisessa luvussa. Näitten jälkeen minä olen vuodattava henkeni kaiken lihan päälle, ja teidän poikanne ja tyttärenne ennustavat, vannuksenne unia uneksuvat ja nuorukaiset näkyjä näkevät. Ja huomatkaa nyt, ja myös palvelijoiden ja palvelijattarien päälle minä niinä päivänä vuodatan henkeni. Eli niiden päälle, jotka erityisellä tavalla ovat odottaneet Jumalaa. Tässä on niin kuin eri ryhmiä, luokitellaan eri ryhmiä. On niitä, jotka erityisellä tavalla odottavat, ja sitten myöskin, että henki laskeutuu kaiken lihan päälle. Minä näen tässä valtavan hengen vuodatuksen. Ja yksi näky ja ilmestys, mikä liittyi voimakkaasti siihen vuoden 1998 kevääseen, oli, että mä näin maapallon. Joku teistä on saattanut sen kuullakin jo aikaisemmin. Siinä oli maapallo jaettu kahteen osaan, missä päivän tasaajan kohdalla oli suuri muuri. Ja ylhäältä pohjimmaista Pohjolasta laskeutui valtava verkko pohjoisen maapallon puoliskon ylle ja kokosi valtavan sadon ylöspäin. Tuli toinen verkko alhaalta maapallon eteläisen puoliskon päälle, joka kokosi suuren verkon alaspäin. No ystävät, tämä ei tietenkään tarkoita, että kuka Australiassa asuu vai pelastuu. Tämä tarkoittaa sitä, että maapallo jaetaan kahtia. On ihmisiä, jotka antautuu kaikesta sydämestään Jeesukselle, ja on niitä, jotka antautuu kaikesta sydämestään sielun viholliselle. Vihollinen kerää oman saaliinsa, ja Jumala kerää oman suuren kalasaaliinsa, josta myöskin Matteuksen evankeliumi puhuu. Enkelit erottavat hyvät kalat huonoista lopussa. Muistatte tämän? Ja sen tähden Matteus 24:15 antaa myöskin yhden erittäin tärkeän kohdan, ja mä haluan, että kiinnität huomiosi tähän vielä. Nimittäin täällä sanotaan tämän jakeen 14 näin, joka kuvasi tätä valtakunnan evankeliumin saarnaamista, jae 15. Kun
te näette hävityksen kauhistuksen, josta on puhuttu profeetta Danielin kautta seisovan pyhässä paikassa, joka tämän lukee, se tarkat koon. Eli nyt ollaan jossakin äärimmäisen tärkeässä kohdassa ja asiayhteydessä. Silloin ne, jotka Juudeassa ovat, paetkoot vuorille, joka on katolla, älköön astuko alas noutamaan, mitä hänen huoneessaan on. Ja joka on pellolla, älköön palatko takaisin noutamaan vaippaansa. Voi raskaita ja imettäväisiä niinä päivinä. Mutta rukoilkaa, ettei teidän pakonne tapahtuisi talvella eikä sapattina. Nyt tämä jae-kokonaisuus puhuu suuresta luopumuksesta seurakunnan keskellä. Suuri luopumus seurakunnan keskellä. Seurakunnan keskellä, ystävät, on nyt jo hävityksen kauhistus. Ja se hävityksen kauhistus puhuu niitä ihmisiä, jotka hyökkää toisia uskovia vastaan muun muassa internetissä ja netin kautta. Oletteko nähneet tämän? Oletteko panneet merkille? Tämä on hävityksen kauhistus. Jumalan henki pyrkii aina luomaan yhteyttä ja keskinäistä rakkautta. Ei sitä, että sieltä tulee sellaisia mahtavia nettiprofeettoja, jotka tuomitsee, kaikki on väärää, kaikki on väärää. Katsokaa minua, minä olen oikeassa, kaikki muut on väärässä. Ja tämä on hävityksen kauhistus. Sitä ei ole vaan nähty. Ja tämän tähden, ystävät, tämäkin profetia on jo toteutunut. No joku voi ajatella, että ei, tämä sitä sano. Tämä puhuu antikristuksesta, joka tulee Jerusalemin temppeliin ja siellä voi olla, mutta mä en kiinnitä tässä siihen huomiota ollenkaan, koska mä olen kiinnostunut siitä, mitä seurakunnassa tapahtuu. Kyllä Israelissakin tapahtuu paljon asioita ja Israeliin tulee herätys ja Israel ja juutalaiset ovat nyt jo täysin eksyneitä. Mutta siellä on paljon messianisia juutalaisia, jotka todella ovat siellä, voisiko sanoa, maailman politiikan polttopisteessä. Ja kyllä Jumala heille puhuu ja heillekin tulee todella suuri herätys vielä sinne. Mutta me emme mene nyt siihen, emmekä keskity siihen, vaan keskitymme seurakuntaan. Daniel näki mahtavan näyn lopun ajoista, ihmisen pojasta ja lopun ajoista. Hän näki suoraan Jumalan valtaistuimelle ja kirjoittaa siitä näin. Minun sitä katsellessani valtaistuimet asetettiin ja vanhaikäinen istuutui. Hänen vaatteensa olivat valkeat kuin lumi ja hänen päässä hiukset kuin puhdas villa. Hänen valtaistuimensa oli tulen liekkejä ja sen pyörät olivat palavaa tulta. Tulivirta vuoti, se kävi ulos hänestä, 1000 000 palveli häntä ja 10 000 × 10 000 seisoi hänen edessään. Oikeus istui tuomiolle ja kirjat avattiin. Ja mä olen alleviivannut tärkeimmän kohdan. Oikeus istui tuomiolle ja kirjat avattiin. Puhutaan Herran päivän alkamisesta. Yksi mielenkiintoinen yksityiskohta tässä sanotaan. Kun mainitaan 10 000 × 10 000, siinä käytetään sellaista ajatusta kuin myriad. Se tarkoittaa yksinkertaisesti lukematon joukko. Niin paljon väkeä, ettei voida lukea. Ei pelkästään 10 000 × 10 000, vaan lukematon joukko. Eli siellä on, ystävät, paljon väkeä. Siellä on paljon väkeä, paljon enkeleitä. Okei, mutta se on sivuseikka. Keskitytään ajatukseen, oikeus istui tuomiolle ja kirjat avattiin. Me tiedämme, että lopun aikana Jumala avaa kirjat. Ja se on nimenomaan hän elämän kirja. Ja kenen nimi on elämän kirjaan kirjoitettu, hän saa elää ikuisesti. Mutta Jumalalla on myöskin toisia kirjoja, hänellä on myöskin kuolemankirjat, ne jotka ovat antautuneet viholliselle, heidän nimensä on kirjoitettu sinne. Yhden yksityiskohdan mä haluan kertoa sulle elämänkirjasta ja se oli mun mielestä aika mahtava juttu. Nimittäin eräs pastori, en muista tarkkaan kokiko hän tällaiseen sydänpysähdykseen ja pääsi käymään taivaassa, hänelle näytettiin elämänkirja. Ja hän näki oman nimensä siinä kirjoitettuna. Ja silloin mä ymmärsin sen elämänkirjan idean. Nimittäin kun hän katseli sitä elämänkirjaa, hän näki eri ihmisten nimiä.
joidenkin ihmisten nimi loisti kirkkaana ja voimakkaana siinä, ja joidenkin nimi oli hädin tuskin luettavissa enää. Mä pysähdyn tähän, että voit pohtia hetken. Jos meidän uskon elämämme on todella palavaa ja me rakastetaan Jumalaa, meidän nimemme loistaa kirkkaana elämän kirjassa. Mutta jos me alamme luopumaan Jumalasta, meidän hengellinen elämämme alkaa laantumaan ja tuli alkaa sammumaan, myös meidän nimemme alkaa pikkuhiljaa häipymään. Ja tätä kuvaa, että Jumala pyyhkii sen pois. Me itse oikeasti pyyhimme oman nimemme pois elämän kirjasta, jos me emme elää sellaisessa ensirakkauden palossa ja tulessa. Sä voit itse pohtia tässä, että voisiko tämmöinen ilmestys olla aito ja todellinen. Mä kyllä uskon siihen. Se on ihan Raamatun mukainen. Okei. Eli se, minkä mä haluan asian ytimen tuoda esiin tänään, on se, että voimavaikutuksen tulivirran laskeutuminen alas taivaasta aloittaa Herran päivän. Kun tulivirta tulee, niin Herran päivä alkaa. Kun tulivirta laskeutui, niin armotalouskausi alkoi. Apostolien tekojen toinen luku kertoo siitä, ja seurakunta perustettiin juuri silloin. Tulivirran laskeutuminen perusti seurakunnan. Jeesus ja isä tulivat Pyhän Hengen kautta oman kansansa keskelle, ja Jumalan kansa syttyi tulesta palamaan, eikö vaan. Aivan samanlailla on nyt ollut luopumuksen jakso, ja tulivirta lähtee Jumalasta, ja kun tulivirta vuotaa, niin oikeus istuu tuomiolle, ja kirjat avataan. Huomaatteko? On ollut luopumuksen aika. Monet ovat itse pyyhkineet oman nimensä pois elämän kirjasta. Nyt kirjat avataan, tulee ajakausi, jolloin Jumala katsoo, kenen nimi loistaa elämän kirjassa ja kenen nimi ei loista siellä. Ja nyt samalla, kun tämä tulivirta tulee alas maan päälle, niin on erittäin tärkeä oivaltaa, mitä seuraavaksi tapahtuu seurakunnan keskellä. Mitä tapahtuu seuraavaksi? Sillä ennen kuin Jeesus nousi ylös, hän antoi yhden tärkeän määräyksen seurakunnalle omilleen. Katso, minä lähetän teille sen, jonka minun isäni on luvannut. Mutta te pysykää tässä kaupungissa, kunnes teidän päällenne puetaan voima korkeudesta. Ystävät, onko seurakunnan yllä ollut voima korkeudesta näinä aikoina? Kyllä monet ovat olleet täynnä Pyhää Henkeä ja oppineet sanaa profetaalisessa voitelussa. Mutta profetaalinen voitelu ei ole välttämättä sama kuin se voima, joka tekee ihmeitä ja tunnustekoja. Oletteko samaa mieltä? Me tarvitaan ihmeitä tunnustajat, me tarvitaan demoneista vapauttava voima näinä aikoina. Ihan välttämättä. Monet ovat täysin sidottuja, demonien sitomia. Me tarvitaan se sama voima, jolla Jeesus aloitti. Hänhän aloitti sen työn vapauttamalla kirjan kansan ensimmäisenä. Aivan sama juttu on tänä aikana. Kun Jeesuksen voima laskeutuu, hän tulee vapauttamaan oman kansansa, kirjan kansan ensimmäisenä. Ja tästä on tässä kysymys. Ja sen tähden, kun Herra tulee, Jesaja profetoi. Mennään taas Jesajaan. Jesajan kirja on mahtava kirja. Jesajan kirja on kuin pienoisraamattu. Ootko huomannut? Raamatussa on 66 kirjaa. Jesajan kirjassa on 66 lukua. Se on kuin pienoisraamattu. Ihmeellinen kirja. Sillä katso, Herra tulee tulessa ja hänen vaununsa ovat kuin myrskytuuli. Ja hän antaa vihansa purkautua hehkussa ja nuhtelunsa tulen liekissä. Herra käy tuomiolle kaiken lihan kanssa tulella ja miekallaan, ja Herran surmaamia on paljon. Tämä on Herran päivän alku. Herra tulee. Hän tulee tulessa. Tulivirta tulee, se laskeutuu maan päällä. Ystävät, mä olen nähnyt ilmestyksessä tämän virran tulemisen. Enkä mä ole ainoa, niitä on monia muitakin, jotka on nähnyt. Minkä mä olen nähnyt? Sen mä kerron teille, Jesaja 59, se löytyy täältä. Jesaja 59 ja jakeet 15-20 on asia, kokonaisuus, asiayhteys. Ja nämä, tässä kerrotaan nimenomaan, ensin sanotaan luopumus, niin oli totuus kadonnut.
ja joka pahasta luopui, se ryöstettiin paljaaksi. Herra näki sen, ja se oli hänen silmissänsä paha, ettei ollut oikeutta. Tämä on se tilanne, jossa me elämme juuri nyt. Ja hän näki, ettei ollut yhtäkään miestä, ja hän ihmetteli, ettei kukaan astunut väliin. Silloin hänen oma käsivartensa auttoi häntä, ja hänen vanhurskautensa häntä tuki. Ja hän puki yllensä vanhurskauden kuin rintahaarniska. Ja nyt puhutaan kätketyistä profeetoista. Nyt puhutaan niistä uskovista. Sinäkin voit kuulua niihin. Nyt puhutaan niistä uskovista, jotka on tänä vaikeana aikana ollut uskollinen. Silloin hänen oma käsivartensa auttoi häntä. Hänen vanhurskautensa häntä tuki. Ja hän puki yllensä vanhurskauden kuin rintaharniskan. Ja pani pelastuksen kypärän päähänsä. Hän puki koston vaatteet puvuksensa ja veroutui kiivauteen niin kuin viittaan. Huomatkaa, nyt tulee tämä palkanmaksu. Tekojen mukaan hän maksaa palkan. Vihan vastustajilleen, koston vihollisilleen, meren saarille hän kostaa. Ja päivän laskun äärillä he pelkäävät Herran nimeä ja päivän koittamilla hänen kunniaansa, sillä se tulee kuin padottu virta. Se tulee kuin padottu virta, jota Herran henkeä ajaa eteenpäin. Mutta Sionille se tulee lunastajana. Niille Jaakobissa, jotka synnistä kääntyvät, sanoo Herra. No nyt on niitä julistajia, jotka sanoo hetkinen, ei Jesaja kuulu meille, tämä profetoi vaan Israelille, ei tämä meille. Mä en näe asioita näin. Mä näen, että meidät on seurakuntana oksastettu kiinni jaloon öljypuuhun. Ja mä näen, että meidät on oksastettu samalla myöskin näihin profetioihin sisään. Ja sen tähden minä näen myöskin seurakunnan rinnakkaisena Israelin kanssa tässä molemmat. Nyt mä haluaisin sinun keskittävän huomiosi jakeeseen 19. Nimittäin kuningas Jaakon käännös sanoo jakeesta 19 näin. Kun vihollinen tulee sisälle niin kuin tulva, niin Herran henki nostaa standardin sitä vastaan. Taikka toinen käännös sanoo, Herran henki ajaa sen pois. Eli kun Herran päivä alkaa, tämä on nyt mun tulkintani, kun Herran päivä alkaa, niin tämä virta tulee. Ja se on kaksoisvirta. Vihollinen tulee, Herra tulee. Ja nyt sitten vihollinen tulee myöskin seurakuntaan ihmeiden ja merkkien kautta, mutta sinne tulee aidot ihmeet ja väärät ihmeet. Herran henki ajaa ne väärät ihmeet pois. Herran henki ajaa väärät ihmeet pois. Huomatkaa Jesaja 62, 10-12. Mä luen asiayhteyden tähden jakeen 10. Käykää ulos porteista. Tasoittakaa kansalle tie, tehkää valtatie. Raivatkaa kivet pois, koottakaa lippu kansoille. Katso, Herra on kuuluttanut maan ääriin asti. Sanokaa tytär Sionille, katso sinun pelastuksesi tulee. Katso, hänen palkkansa on hänen mukanaan. Hänen työnsä ansio käy hänen edellään. Ja heitä kutsutaan pyhäksi kansaksi, Herran lunastetuiksi. Ja sinua kutsutaan halutuksi, kaupungiksi, joka ei ole hylätty. Ilmestyskirja vahvistaa tämän saman ajatuksen Jesaja 62:11. Ilmestyskirja 22:12. Aivan sama sanoma, mikä Jesaja julistaa, niin myöskin Johannes kirjoittaa ja sanoo näin. Katso, minä tulen pian. Tai toinen käännös sanoo, oikea käännös sanoo, katso, minä tulen yhtäkkiä. Minä tulen yhtäkkiä. Ja minun palkkani on minun kanssani. Antaakseni kullekin hänen tekojensa mukaan. Ystävät, mitä tämä tarkoittaa käytännössä? Tämä tarkoittaa käytännössä sitä, että Kristuksen tuomioistuin tulee seurakunnan keskelle, kun tämä tulivirta laskeutuu. Kristuksen tuomioistuin tulee seurakunnan keskelle.
Ystävät, kun apostolien tekoja me luemme, apostolien tekojen, ja sen katsot, mitä tapahtui apostolien tekojen toisen luvun jälkeen, niin Kristuksen tuomioistuin oli seurakunnan keskellä. Muistatko Anania ja Safiran tapauksen? Kristuksen tuomioistuin oli seurakunnan keskellä. Kristus itse oli laskeutunut hengenvuodatuksen kautta ja liikkui seurakunnan keskellä. Ja näin hän tulee toimimaan myöskin, kun hän puhdistaa seurakuntansa Herran päivän alussa. Toinen korintolaiskirje puhuu siitä. Toinen korintolaiskirje 5 ja 10. Sillä kaikkien meidän pitää ilmestymään Kristuksen tuomioistuimen eteen. Huomatkaa, tässä puhutaan uskoville. Että kukin saisi sen mukaan, kun hän on ruumissa ollessaan tehnyt joko hyvää taikka pahaa. Oletko kuullut saarnattavan siitä, että uskovakin voi saada Kristuksen tuomioistuimella pahaa? Mutta tässä sanotaan juuri niin. Tämä ei ole viimeinen tuomio. Tämä on uskovien tuomioistuin. Tämä ei ole viimeinen tuomio. Tämä on Kristuksen tuomioistuin, eli bema. Ja bema tarkoittaa porrasaskelmaa taikka palkintokoroketta. Se tarkoittaa siis sitä, että mennäänpä toiseen Raamatun kohtaan, niin voidaan katsoa, mitä se tarkoittaa. Ensimmäinen korintolaiskirje, luku 3. Luen jakeesta 11 eteenpäin. Nämäkin jakeet puhuvat Kristuksen tuomioistuimesta. Sillä muuta perustusta ei kukaan voi panna kuin mikä pantu on, ja se on Jeesus Kristus. Mutta jos joku rakentaa tälle perustukselle, rakensipa kullasta, hopeasta, jalokivistä, puusta, heinistä tai oljista. Niin kunkin teko on tuleva näkyviin, sillä sen on saattava ilmi se päivä. Mä pysähdyn nyt tohon. Mikä päivä? Se päivä, joka tulessa ilmestyy. Se päivä, joka tulessa ilmestyy. Ja se tuli on koetteleva, minkälainen kunkin teko on. Jos jonkun tekemä rakennus kestää, on hän saava palkan. Mutta jos jonkun tekemä palaa, joutuu hän vahinkoon, mutta hän itse on pelastuva ikään kuin tulen läpi. Tässä puhutaan uskovista, eikö vaan? Eihän jumalattomat pelastu tulen läpi. Nehän jää ikuiseen tuleen. Tässä puhutaan uskovista, jotka pelastuu tulen läpi. Kaikki se, mitä Jumalan henki on sinussa rakentanut, on tulta kestävää. Se on kultaa, hopeaa ja jalokiviä. Kaikki, mikä Jumala on rakentanut. Kaikki se, mitä sä olet kuunnellut, viettänyt aikaa Jumalan kanssa, kärsinyt siellä tulessa nyt jo. Monet haluaa elää tulessa nyt jo. Monet haluaa elää pyhän hengen tulessa jo tänä aikana, ja se tuli kuluttaa, ja koko aika polttaa, koko ajan koettelee meidän rakennustamme. Eiks vaan? Eli ei pelkästään silloin, kun tämä viimeinen tulivirta tulee, vaan monet ovat eläneet tulessa nyt jo. Ja sen tähden on äärimmäisen tärkeää, että tuli saa koetella meitä meidän elämässämme säännöllisesti. Että me näemme, mikä on heiniä, mikä on oksia, mikä on olkia, mikä ei kestä tulta. Eiks niin? Niin silloin me kestämme sen tulen. Kaikki se, mikä pysyy pystyssä, kaikki se, mikä pitää Jobin tavoin Jumalasta kiinni, että vaikka Job syytti Jumalaa vääryydestä, niin hän roikkui Jumalassa kiinni kuitenkin. Ja sen tähden... Tämä on niin äärettömän tärkeää oivaltaa tämä tulen. Monet huutaa, että Herra, anna meille tulta, mutta samalla he unohtaa sen, että tuli tulee ja polttaa meissä olevan kaiken arvottoman pois. Mutta kulta ei pelkää tulta. Kulta ei pelkää tulta. Itse asiassa kulta vaan puhdistuu tulessa. Ja sen takia se on äärettömän tärkeä. Tulivirta on, ystävät, tulossa. Näin mä profetoin teille. Ja tämä tulivirta tulee ja se tuo palkan mukana. Jokaiselle maksetaan palkka tekojen mukaan jo täällä maan päällä ja se alkaa ihan kohta. Tämä alkaa ihan kohta.
Mä väitän näin. Heittäkää mua uudessa Jerusalemissa vaikka tomaatilla, jos meni pieleen. No ehkä siellä ei ole tomaatteja. Voi siellä olla tomaatteja. Okei, mennään eteenpäin. Eli tuli koettelee rakennuksen ja vielä haluan yhden ajatuksen tuoda esiin, minkä mä oon kertonut aika monelle, sen ilmestyksen, minkä mä näin viime kesänä. Mä näin miehen, joka seisoi tässä asennossa näin. Hänen toinen jalkansa oli kallion päällä, toinen jalka oli kallion päällä, mutta jalkojen välissä oli syvä, syvä kuilu. Yhtäkkiä alkoi tämä kallio erkaantumaan toisesta ja mies alkoi tekemään spakaatia. Ja lopulta hän putosi sinne kuiluun. Ja mä kysyin Jumalalta, että mitä tämä tarkoittaa. Herra sanoi, että nyt tämä aikakausi on jaotellut ihmiset kolmeen eri ryhmään. Kolmeen eri ryhmään. On niitä, jotka ovat perustaneet koko elämänsä Kristuskalliolle. Ja he eivät järky. He eivät järky. He ovat kuin viisaita miehiä, jotka ovat rakentaneet talonsa kalliolle, ja se kestää tuhotulma, se kestää myrskytuulen, se kestää kaikki ne koetukset. Sitten on niitä, jotka ovat kokonaan antautuneet saatanalle, ovat kokonaan siirtyneet vihollisen puolelle, ja tämä voi koskea myöskin uskonnollista ihmistä. Ketkä vastustivat Jeesusta kaikkein eniten? Uskonnolliset ihmiset oli kaikkein pahimpia, kaikkein vaarallisimpia. Ja uskonnollisuuden henki on kaikkein pirullisin henki, mikä maan päällä on. Koska se voi profetoida rauhan profetioita ja kuitenkin ne johdattaa ihmiset täysin harhaan. Ketkä on nämä, jotka seisovat samanaikaisesti jalkat molemmilla kallioilla? Ne on epävarmat uskovat, joiden sydän on jakautunut, jotka horjuu puolelta toiselle. Elia sanoi aikoinaan Karmelin vuorella, että kuinka kauan te onnutte molemmille puolille? Jos Herra on Jumala, palvelkaa häntä. Jos Baal on Jumala, niin palvelkaa häntä. Tehkää päätös. Älkää olko kaksisydämisiä. Olkaa ihmisiä, joilla on yksi sydän. Koska mikä on suurin käsky laista? Kuule Israel, Herra sinun Jumalasi on yksi. Ei hän ole jakautunut. Hän on yksi. Myöskään meidän sydämemme ei saa olla jakautunut. Meidän sydämemme tulee olla yksi ja koko sydämisesti meidän tulee rakastaa Herraa, meidän Jumalaamme, kaikesta sydämestämme, sielustamme, mielestämme ja voimastamme. Eikö vaan? Ja sen takia Herra sanoi mulle näin. Ne, jotka ovat kokonaan antautuneet tänä luopumuksen aikana saatanalle, heitä ei enää voida voittaa. He ovat kokonaan antautuneet saatanalle. Ne, jotka ovat kokonaan antautuneet Jumalalle, niin Herra sinetöi ne. Herra sinetöi ne. Mutta ne, jotka ovat kahdella kalliolla, jotka ovat epävarmoja, ne voidaan vielä voittaa Kristukselle. Ne ovat epävarmoja siinä opissa. He ovat epävarmoja. Epävarmat ihmiset voidaan voittaa Kristukselle, mutta ne, jotka ovat varmoja synnissään, heihin ei enää voida vaikuttaa näinä viimeisinä päivinä, koska he ovat täysin antautuneet viholliselle. Ja se luopumuksen aika on saanut tämän aikaan. Eli suuri luopumus, suuri kasvatuskausi, se on erottanut ihmiset toisistaan. Mutta epävarmoja tapauksia on paljon. Ja ystävä, sinun tehtäväsi, niin kuin minunkin, on voittaa nämä epävarmat tapaukset Kristukselle. Mennään 10 nukkuvaan neitsyeseen, koska kukaan teistä ei vielä nuku. Niin me voimme mennä tähän 10 nukkuvaan neitsyeseen. Minä jatkan vielä saarnaani ja minä vielä puhun lisää. Matteus 25. Tämä on erittäin tärkeä profetia ja minä tiedän oikein hyvin sen, että jotkut sanoo, että tämä ei koske seurakuntaa, tämä koskee Israelia ja on olemassa arameankielisiä käännöksiä, joissa sanotaan, katso ylkä ja morsian tulee ja niin poispäin. Ystävät, minä uskon, että tässä puhutaan myöskin seurakunnasta niin kuin Israelista, molemmista, jälleen kerran molemmista. Okei. Okay. Silloin on taivasten valtakunta oleva 10 neitsyjen kaltainen, jotka ottivat lampunsa ja lähtivät ylkää vastaan, mutta yösydännä kuului huuto, katso ylkä tulee, menkää häntä vastaan.
Viisi oli tyhmää, viisi ymmärtäväistä. Tyhmät otti lamppuunsa, mutta eivät ottaneet öljyä mukaansa. Ymmärtäväiset ottivat öljyä astioihinsa ynnä lamppuunsa. Yljen viipyössä tuli heille kaikille unia ja he nukkuivat. Suuri luopumus, kaikki nukku. Luopumuksen henki, kaikki nukkuivat. Roomalaiskirje 11 ja 8 selittää meille uneliaisuuden hengestä ja sanoo näin. Niin kuin kirjoitettu on, Jumala on antanut heille uneliaisuuden hengen, silmät etteivät he näkisi ja korvat etteivät he kuulisi tähän päivään asti uneliaisuuden henki. Mutta tiedätkö mitä? Tässä on yksi salaisuus ja mä haluan paljastaa sen sulle. Laulujen laulussa sanotaan näin. Minä nukuin, mutta minun sydämeni valvoi. Ihminen voi ulkonaisesti näyttää siltä, että ei hän palaa, ei hän kulje tuolla, ei hän todista, ei hän profetoi, mutta sydän voi palaa. Ja sana voi avautua. Rukousyhteys voi olla olemassa. Eli Jumala voi erottaa hiljaisuuteen ja sanoa, että sä et liiku, vaan sä odotat voimaa korkeudesta. Sä et liiku, mutta anna sydämesi palaa. Sana kun avautuu, niin se on se mittari. Lamppu palaa ja varastiassa on öljy. Mikä on varastia? Varastia on yhteys öljyn lähteeseen, joka on Jumalan henki sinun sydämessäsi. Jeesus sanoi, joka juo sitä vettä, jota minä hänelle annan, se vesi muuttuu hänessä sen veden lähteeksi, joka kumpuaa ikuiseen elämään. Vara-astia on se öljyn lähde. Ja tyhmillä ei ollut yhteyttä tähän öljyn lähteeseen. Eli tämä on sellainen, tyhmät ovat sitä ryhmää, joka ei kuuntele Jumalaa. Tyhmät ovat sitä ryhmää, joiden korvat ei ole herkistynyt kuuntelemaan Jumalan ääntä, jotka ei rakasta näin Jumalan sanaa, jolle sana ei avaudu, se on tyhmien joukko. Mulla on tullut monta pastoria sanomaan näin, ja on sanonut näin. Toi mitä sanot ei ole totta, morsian ei koskaan nuku, morsian aina valvoo, morsian ei koskaan nuku. Mä ajattelin, että aha, okei, jos näin on, niin kuka lähtee ylös? Mä ajattelin, että katsokaa nyt vähän seurakunnan tilannetta. Onko tämä yhtä palava kuin alkuseurakunta? Onko tämä samanlainen kuin alkuseurakunta niin, että jos joku tuli sinne, niin kaikki profetoi ja kaikkien synnit paljastuu. Ja aivan niin kuin joskus Viipurissa oli Ensio Mustonen, vanha saarnaaja, joka oli Viipurista. Hän sanoi, että kun hän meni ja julisti siellä, niin tai kun hän näki nuorena poikana, hän istui siellä ja katsoi julistaja tulee siihen paikalle. Niin eikö joku mummu nouse sieltä ja sano, että näin sanoo Herra, julistajalla on musta täplä otsassa. Ja julistaja sanoo, että joo, ihan totta, mä oon nyt vähän ajatellut pahoja asioita ja en ole tehnyt parannusta. Jumala henki paljasti heti. Onko tällaista meidän seurakunnassa näin aikoina? Ei ole. Me tarvitaan, ystävä, Jumalan henki niin voimakkaasti meidän keskellemme, että siellä ei kukaan enää voi niin kuin soittaa suutansa eikä elää synnissä, vaan siellä on, se on pyhien puhtaiden joukko. Ootko samaa mieltä? Tällainen valo, kirkas valo parantaa ja vapauttaa ja siellä demonit lähtee ja siellä ihmiset alkaa näkemään oman rikkinäisyytensä, omat tunnelukkonsa ja haavansa ja ihminen näkee sen rikkinäisyytensä ja ei enää pyri peittämään sitä, vaan se valo, sisäinen valo tulee niin kirkkaaksi, se tuo totuuden esiin parannettavaksi. Totuus täytyy tuoda esiin parannettavaksi, on se kuinka kipeä hyvänsä. Ja sen tähden tämä kaksi joukkoa, tyhmät ja viisaat, niin toinen kuvaa nimenomaan niitä, jotka valvoo tilansa, mutta tulivirta ei ole vielä tullut. Ei ole vielä sitä herätyksen henkeä. Ei ole vielä, että Jumala sanoo, että no niin, nyt sirppi käteen ja lähtee liikkeelle. Mutta kun tämä tulee, tämä tulivirta. Mikä on asian ydin? Yhä sydännä kuuluu huuto, katso, ylkä, tulee. Menkää häntä vastaan. Kuinka mennään ylkää vastaan? Ylkää mennään vastaan niin, että kuunnellaan pyhää henkeä ja sana ilmestyy ja sä kuljet elämän tietä, jonka nimi on Jeesus Kristus. Eikö vaan? Elämän tietä kuljetaan ylkää vastaan. Kuka huutaa?
Kuka on se, joka huutaa? Katso, ylkä tulee, menkää häntä vastaan. Ootko miettinyt sitä? Kuka huutaa? Minä väitän, että ne, jotka huutaa, on niitä kätkettyjä profeettoja. Ne on niitä, joille Jumalan sana on ilmestynyt tänä vaikeana aikana. Ja he ovat huutaneet, Jeesus on tulossa. Valmistautukaa, Jeesus on oikeasti tulossa. Mä jälleen kerron yhden näyn, minkä mä näin vuosia sitten. Nämä on sellaisia näkyjä, joita Pyhä Henki on näyttänyt, jotka on tavallaan niin kuin auttanut näkemään, missä mennään. Koska Jumalan sana on ikään kuin kartta ja Pyhä Henki on ikään kuin kompassi, joka auttaa meitä kulkemaan. Mä näin miehen, joka oli kumartuneena vesilähteen luo. Hän ammensi vettä luukkuun näin. Hän oli tämmöisessä asennossa, mutta hän samalla katsoi taaksensa. Ja Jeesus oli tulossa aivan hänen selkänsä takana. Mä ymmärsin tämän näin. Ne, jotka rakastaa elävää vettä, ne, jotka jatkuvasti juo elävää vettä, ne elää profetallisessa virrassa, ne tietää, henki todistaa, että Jeesus on tulossa. Ja he valmistautuvat siihen silloin. Ystävät, kuinka laitetaan lamput kuntoon? Kuinka me laitamme lamput kuntoon? Muinainen ylipappi, joka aamu ja joka ilta, aamuhurin ja iltaurin aikana, hän tuli. 7 menoran lamppua kuvaa 7 Jumalan henkeä ja Jeesusta maailman valo. Ja pappi otti yksitellen jokaisen lampun, sammutti sen, puhdisti siitä karstan pois, veti lampun sydäntä esiin ja täytti sen öljyllä ja sytytti sen uudelleen. Ja näin hän on tehnyt myöskin omilleen tänä aikana, meidän ylimmäinen pappimme Jeesus Kristus. Ja nyt on ystävät, kun tulivirta tulee, se sytyttää meidän lampumme uudelleen palamaan kirkkaalla liekillä. Ja lopun ajan seurakunta tulee todella kirkkaalla liekillä palamaan, näin minä uskon. Tämä on se ajatuksen ydin. Koska sananlaskujen kirjat 20-27 sanoo näin, että ihmisen henki on Herran lamppu. Ihmisen henki on Herran lamppu ja sen pitää palaa kirkkaalla liekillä. Vieläkö te jaksatte vai sanotteko te jo, että nyt lopeta jo. Hyvä mies, lopeta. Kuule, vartijasi korottavat äänensä, kaikki riemuitsevat, sillä he näkevät silmästä silmään, kuinka Herra palaa Sioniin. Huutakaa ilosta, riemuitkaa kaikki te Jerusalemin rauniot, sillä Herra louduttaa kansansa, hän lunastaa Jerusalemin. Herra paljastaa pyhän käsivartensa kaikkien kansojen nähden, ja kaikki maan ääret saavat nähdä meidän Jumalamme autuuden. Pois, lähtekää sieltä, älkää koskeko saastaiseen, lähtekää sen keskeltä, puhdistautukaa te Herran aseen kantajat. Sillä ei teidän tarvitse kiireesti lähteä, ei paeten kulkea, sillä Herra käy teidän edellänne, Israelin Jumala seuraa suojananne. Minä väitän, että tämä on se, kun tämä tulivirta tulee, Jumala alkaa vetämään kansaansa kotiin. Hän alkaa kuljettamaan kansaansa kotiin. Ja vielä mä haluan tuoda yhden tosi tärkeän seikan. Te kaikki tiedätte ylimmäisen papin. Miten ylimmäinen pappi oli aikoinaan pukeutunut? Matteus 22 on erittäin merkityksellinen profetaalinen sanoma lopun ajoista. Ja mä haluan haastaa sut miettimään, miten sä oot tulkinut ton kohdan. Sillä puhutaan kuninkaan pojan häistä. Ja kuningas, mä haluan tuoda ja viedä sut asian ytimeen. Enkä käydä koko ja kokonaisuutta lävitse. Kun kuningas meni katsomaan pöytävieraita, näki hän siellä miehen, joka ei ollut puettu häävaatteisiin. Ja hän sanoi hänelle, ystävä, kuinka sinä olet tullut tänne sisälle, vaikka sinulla ei ole häävaatteita, mutta hän jäi sanattomaksi. Te olette kaikki varmaan kuullut saarnoja, kun tästä on saarnattu ja sanotaan, että taivaaseen ei pääse ilman häävaatteita. Ystävät, mutta tämä ei voi olla taivas, koska taivaaseen ei pääse ilman häävaatteita. Miksi Jeesus antoi tämmöisen vertauksen, jossa hän puhui siitä, että tämä kertoo vain siitä, että taivaaseen ei pääse ilman häävaatteita. Minä väitän, että tämä profeetallinen sanoma kuvaa sitä,
että kun Jumalan pyhyys ja herätyksen henki, lopun ajan herätyksen henki laskeutuu, niin seurakunnan sisällä se ilmapiiri tulee niin pyhäksi, että sinne ei enää pääse ilman häävaatteita. Ja sen tähden nämä selitykset on ollut mun silmissäni ontuvia, kun joku sanoo, että tämä tarkoittaa vaan sitä, että taivaaseen ei pääse kukaan, joka ei ole uudesti syntynyt. Mä en usko sitä selitystä. Jeesuksen profetaaliset ilmoitukset oli täydellisiä. Hän oli miettinyt loppuun asti pyhässä hengessä. Ja kysymys on siis siitä, että lopun ajan seurakuntaksi puhdistetaan, niin sinne ei pääse enää ilman häävaatteita. Ja nyt, ystävät, mietitään hetki, mitä tarkoittaa häävaatteet. Ensinnäkin ylimmäinen pappi oli Kristuksen ja on Kristuksen esikuva. Hebrealaiskirja puhuu, että Jeesus on meidän ylimmäinen pappimme. Ootko samaa mieltä? Okei. Eli kun me katsomme, miten ylimmäinen pappi pukeutuu, niin siitä me nähdään, että kun meidät puetaan samankaltaiseksi kuin meidän ylkämme, niin miten meidän pitää pukeutua, että me olemme kelvollisia häihin. No joku sanoo, että hei, sä riittää, että mä oon tullut uskoon ja mulla on vanhurskauden vaatteet. Hei, vanhurskauden vaatteet on ylimmäisen papin ensimmäinen puvun osasto. Alusvaatteet, ylimmäisellä papilla oli alusvaatteet ja sen päälle puettiin vanhurskauden valkoinen ihokas. Se löytyy täältä toinen Mooseksen kirja 28:39-43. Valkoinen vanhurskauden vaate. Jokaisella teillä on valkoinen vanhurskauden vaate. Me olemme ottaneet vastaan Jeesuksen, me olemme uudesti syntyneet, meidät on puettu vanhurskauden valkeisiin vaatteisiin. Meidät on vanhurskautettu. Me olemme kelvollisia Jumalalle. Meidät on syyttömäksi julistettu. Me olemme Jumalan lapsia. Tämä on meidän asemamme Kristuksessa. Okei. Mutta ylimmäinen pappi on pukeutunut, hän on pukeutunut todellakin tällä tavalla kerroksittain. Seuraava vaate, mihin ylimmäinen pappi pukeutuu, on kasukan viitta. Ja kasukan viitan liepeissä oli granaattiomenoita ja kultakelloja, kultatiukoja. Granaattiomenat kuvaa hengen hedelmää eli rakkautta. Ja nämä kultakellot kuvaa hengen profetaalista virtausta. Eli hengen hedelmää ja hengen voiman tasapainoa. Okei. Okay. Eli kasukan viitta kuvaa henkikastetta, luonteen muutosta ja kasvua profetaalisuudessa. Mutta se ei kuvaa vielä sitä, että ihmeet ja merkit tulisi meidän kautta, koska on vielä yksi vaate, joka puetaan tämän kasukan viitan päälle, ja se on kasukka. Ja kasukkassa oli nimenomaan tämä ylimmäisen papin rintakilpi. Ja rintakilvessä oli urim ja tummin, valkeudet ja täydellisyydet. Ja nimenomaan näiden kautta tämä ylimmäinen pappi sai tarkkaa profetaalista sanomaa muille. Tämä kasukan viitta viittaa henkikasteeseen, joka opettaa sinua. Meidän tulee profetaalisessa voitelussa kasvua. Ja tämä kuvaa juuri niitä viisaita neitsyitä, jotka näytti nukkuvan, mutta heidän sydämensä valvoi. Eli jos sä joka päivä täytyt Jumalan hengellä, sun sydämessä valvoo ja Jumalan henki opettaa sinua joka päivä, sä elät profetaalisessa sanassa, sä kasvat profetaalisessa sanassa. Mutta ei se tarkoita vielä sitä, että sä voit välittää tarkkoja profetaalisia sanomia muille. Siihen tarvitaan pyhä tuli. Hän kastaa teidät pyhällä hengellä ja tulella. Moni sanoo, se on sama asia. Se on sama. Ei muuten ole. Ei muuten ole. Tulikaste on vielä, se on voimallisempi henkikasteen muoto. Se on vielä voimallisempi. Siihen tulee ihmeet ja merkit. Ja silloin sä voit palvella muita. Sä voit siirtää sitä tietotaitoa ja Jumala voi sinua käyttää ja virtailla sinun kauttasi ja välittää voimaa ja ihmeitä ja tunnustekoja muille. Hyvin harvat ymmärtävät tämän. Hyvin harvat ymmärtää tämän. Ihmiset sekoittaa nämä kaksi keskenään ja sitten ne ajattelee, kun mä oon kerran täyttynyt pyhällä hengellä, mulla on jo kaikki, mulla on jo kaikki. Ei muuten ole.
Jeesuksessa on niin paljon enemmän. Niin paljon enemmän. Ja tämän takia, ystävät, tässä on häävaatteet. Ja nyt mä menen asian ytimeen. Millaisena morsian otetaan pois? Morsian otetaan pois tulen palavana. Tulen palavana. Muistatteko ilmestyskirjassa ja sanotaan näin, että puhutaan siitä, kuinka karitsan häät ovat tulleet ja morsian on itsensä valmistanut. Miksi morsiamme tarvii itsensä valmistaa, jos morsiamella on jo häävaatteet, jos ne on vanhurskauden vaatteet? Eli vanhurskauden vaatteet ei sinänsä riitä, täytyy olla täynnä pyhää henkeä ja tulikaste yllä. Ja se tulivirta tulee. Ja kun tämä morsian haetaan, niin se on täynnä tulta ja paloa. Se rakastaa ylkään, se haluaa lähteä täältä. Nyt pari kolme hallelujaa huutoa tähän. Eli vielä viimeinen ajatus, mä lopetan siihen. Eli häävaatteet ovat autuuden vaatteet. Se on enemmän kuin vanhurskauden vaatteet, vaikka vanhurskaasti puhuu, että me ollaan täysin kelvollisia. Minä iloitsen suuresti Herrassa. Minun sieluni riemuitsee minun Jumalassani, sillä hän pukee minun ylläni autuuden vaatteet ja verhoaa minut vanhurskauden viittaan yljän kaltaiseksi. Joka kantaa juulapäähinettä niin kuin pappi, ja morsiamen kaltaiseksi, joka on koruillansa kaunistettu. Onko tämä ymmärrettävää? Se on enemmän kuin se, mitä meillä nyt on. Se on enemmän, kun se tulivirta tulee, niin me palamme silloin rakkauden tulta Kristusta kohtaan. Ja sellaisen morsiamen Jeesus haluaa. Ei hän halua sellaista morsiamen, että Jeesus, älä tuu vielä, mulla on salkkarien katsominen kesken. Tai jotain vastaavaa, ihan yhtä tyhmää. Eikö vaan? Mä lopetan siihen. Tää oli ylipitkä saada, sori vaan. Noustaan, ystävät, nyt ylös. Nyt ei vielä lähetä syömään. Nyt ruokimme vielä henkeämme. Ollaan tässä ero edessä. Nyt pistetään, ystävät, armolahjat toimimaan. Joka ikinen meissä. Armolahjat toimimaan nyt. Nyt odotamme autuuden vaatteita yllemme. Annetaan Jumalan voiman laskeutua, annetaan sen tulen laskeutua taivaasta. Herra Jeesus, me tulemme sinun pyhien kasvojesi eteen. Me palvomme sinua, me rakastamme sinua. Herra, me pyydämme, että sä tulet kohtaamaan meitä tässä. Anna Herran voimavaikutuksia laskeutua jokaisen vanhurskauden vaatteen ylle. Anna jokaisen kokea, että se pyhä tuli laskeutuu jokaisen ylle, joka on verellä puhdistautunut, Jeesuksen verellä, hallelujaa. Herra, kiitos siitä, hallelujaa. Tulet kohtaamaan väkevällä tavalla kansaasi. Tulet väkevällä tavalla kohtaamaan kansaasi, halleluja. Herra, mä ylistän sua, palvon sinua. Sherelende karalama siedele tei shovala koriaralama sende. Keskitä mielesi, ystävä, Jeesukseen. Keskitä, ystävä, mielesi Jeesukseen. Nyt rukoillaan, että profetaalisuus lähtee virtaamaan. Profetaalisuus lähtee virtaamaan. Ilmestyksen henki laskeutuu. Sinä alat näkemään näkyjä ja ilmestyksiä, koska ilmestyksen henki laskeutuu. Profetaalinen virta lähtee virtaamaan sinun lävitsesi, koska tulivirta laskeutuu. Tulivirta laskeutuu jokaisen Jeesuksen verellä puhdistetun ylle. Halleluja. Kiitos Herra, että taivaat saa avautua meidän yllämme väkevällä tavalla. Me haluamme tässä parantua sinun edessäsi. Me haluamme vapautua sinun edessäsi. Väistyköön Jeesuksen nimessä ahdistuksen vallat ja voimat. Väistyköön Jeesuksen nimessä masennuksen vallat ja voimat. Jeesuksen nimessä, jos on sairauden valtoja ja voimia, jos on kipua, särkyä, jotakin rikkinäisyyttä, niin mä haluan julistaa Jeesuksen nimessä Kristuksen parantavaa voimaa ja voitelua sinun ylläsi, halleluja. Herra, kiitos siitä, että tässä hetkessä avaat meidän silmämme näkemään, meidän korvamme kuulemaan. Me haluamme olla niitä, jotka katsovat enemmän hengellisiä, oikein luovat katseja sinne syvälle hengen maailmaan, kaiken tämän luonnollisen lävitse ja ohitse, halleluja. Shabalama sedelendele koriaralama siia.
Me palvomme sinua, Jeesus. Sinä olet meidän veriylkämme. Sinä olet meidän Herramme ja kuninkaamme ja Jumalamme. Herra, kiitos siitä, että annat tulesi levitä täällä meidän yllämme nyt pyhän tulen. Se pyhä tuli laskeutukoon jokaisen verellä pestyn astian yllä. Anna Herra jokaisen kokea tässä, että nyt juuri minä saan kohdata elävän Jumalan. Nyt juuri minä saan palaa pyhää tulta. Minä saan palaa pyhää tulta. Halleluja. Shabalama arala kori aralama sedele kori aralama siya. Halleluja. Sedele nedele kori aralama siyerele tei shobala kori aralama siyerele tei. Aralamassia. Minä näen hopeisen tarjottimen, ja hopeisen tarjottimen päällä on suuri lihapala. Shedelende karalamassia. Ja mä näen veitsen, joka leikkaa lihava, joka leikkaa lihapaloja. Jumala haluaa ruokkia sinua enemmän kuin jollakin maidolla. Hän haluaa ruokkia sinua lihalla. Hän haluaa ruokkia sinua lihalla juuri nytten. Ruokkia sinun sieluasi. Jollakin sellaisella, joka ravitsee sinua aivan erityisellä tavalla, aivan semmoinen erityinen hengellinen kohtaaminen Kristuksen kanssa juuri nyt, halleluja. Keskitä kaikki huomiosi Kristukseen. Anna Jumalan hengen puhua sinulle vapaasti. Anna profetaalisen virtauksen virrata sinun kauttasi vapaasti, iloisesti. Älä väistele yhtään ajatusta, älä väistele yhtään sanaa. Jos sieltä tulee jotakin sellaista nuhtelevaa, älä väistele sitä, anna sen puhdistaa sinua, anna sen tulen polttaa kaikki sellainen, mikä on risuja, mikä on heiniä, mitkä on olkia, mitkä ei kestä tulta, anna sen pyhän tulen polttaa, tee Herralle lupaus, luovuta kaikki sellainen, anna sanoa pyhällä hengelle, pyhä henki, anna palaa, polta kaikki, mikä ei kestä tulta. Näytä minulle, Herra, minun elämäni heikot alueet. Näytä minulle minun elämäni sellaiset tunteet, jotka piinaavat minua. Näytä minulle, Herra, kaikki ne ajatukset, jotka eivät ole puhtaita ja sinulle alistettuja. Näytä minulle ne uskomukset ja ne arvot, jotka eivät ole sinun sanastasi nousseita. Herra, minä haluan antautua sinulle. Ja olla koko sydäminen, rakastaa sinua kaikesta sydämestäni, sielustani, mielestäni ja voimastani. Halleluja. Täällä on sisar ja jotenkin Herraa, sinä haluat rakastaa Herraa. Mutta vähän väliä sinä käännät katsettasi vasemman olkapaan yli ja katsot taaksesi. Vähän väliä. Ja Herra haluaa sanoa sinulle näin, että koska sinulla on tapana katsoa eiliseen, sinun sydämesi on jakautunut. Sinun sydämesi on jakautunut, koska sinä et ole kiinnittänyt sydäntäsi minuun, vaan sinä katsot eiliseen ja sinä muistelet eilistä ja sinä puhutkin siitä eilisestä, sen eilisen virheistä, etkä vain omista virheistäsi ja synneistä, vaan myös muiden. Ja sinä usein viittaat niihin muiden virheisiin ja synteihin. Ja tämän tähden sinun sydämesi on jakautunut. Herra sanoo, käännä katsesi minuun. Suostu koko sydämisyyteen. Suostu luopumaan eilisestä. Suostu kääntämään katseesi tiukasti minua kohti. Ja katso, minä poistan sinusta levottomuuden. Minä poistan sinusta murheen. Minä poistan sinusta pelon ja vavistuksen. Koska sinun sydämesi eheytyy ja se on sen jälkeen yksi ja jakautumaton. Halleluja. Sharalama saralama siyalama sedelendele koriyalama siyalete ishvaralama si.